Treasure Trail-laajennus on täällä. Pääset käsiksi Master-tason Cluehen kahdella tavalla. Palkintona toisesta Cluesta taikka viemällä yksi kunkin tason Clueta Zeahista löytyvälle Watsonille. Yksi monista haasteista, joita tulet kohtaamaan Master Clue-scrolleja tehdessä, on Follow the Bard. Falo on huonomuistinen muusikko, joka on kirjoittanut monia eri lauluja eri aiheista ympäri Gielinoria. Hän ei kuitenkaan aina muista, mitä objektia kukin laulu kuvaa. Falo antaa sinulle sanoituksia, joista sinun pitää päätellä, mistä esineestä on kysymys. Vie hänelle esine ja vihje on suoritettu. Master Cluen mukana tuli myös eräänlainen skanni, jossa laite kertoo sinulle milloin alkaa polttaa. Tuttuja palapelejä uusilla kuvilla sekä aivan uusi pulmapeli, jossa sytytellään valoja. Muihinkin Clueihin tuli sekä uusia vihjeitä että palkintoja. Master Cluesta voit kuitenkin saada esim. Third Age-aksen tai pikaksen. Eikä siinä kaikki Clueihin liittyvä. Gielinorissa nimittäin lentelee nyt myös Lucky Inklingejä, joilta voi saada minkä tahansa Cluen palkinnon. Jos olet skillaavaa tyyppiä, niin voit saada Cluen woodcuttingilla tai mainaamalla. Ensi viikolla tulee lisää juttuja. Nähdään silloin.